Kävimme nyt pakkailemaan vielä viimeisiä tavaroita ja lähdemme sitten lentokentälle. Mutta hyvää uutta koulupäivää ja toivottavasti uudessa koulussa on sitten kivoja henkilöitä. Hei hei! Taidaanpa käydä pesulla, koska on vielä puoli tuntia aikaa. Noin, ja käyn hakemassa laukun. Anteeksi, mä oon uusi oppilas täällä. Ai, sinäkö se? Oliko sinun nimesi mikä? Olen Amanda. Selvä. Minä voin nyt esitellä sinut muille. Joo. Ole sinä vaikka siinä vieressä. Joo. No niin, meillä on täällä uusi oppilas. Hänen nimensä on Amanda. Ja voit kertoa kuinka vanha olet? Mä oon siis 12. Mistä täällä olisi tilaa Amandalle? Mun vieressä on tilaa. Ei tässä ketään istu. Mene vaikka Liisan viereen. Missä Liisa on? Hän on tuolla päin. Tuossa. Tai Karhu, en tiedä. Se on. Varo vähän. Tuo sattui. Meillä on nyt historian koe. Tulkaa itse hakemaan nämä laput. Minä en itse jaksa tuoda niitä teille. Hei kato, mä piirsin hymynäämään mun paperiin. No aika. Hei opettaja! Amanda katsoo mun koepaperia. Siis en minä katsonut, hän vain... Amanda! Nyt sinun täytyy heti